Sanna Marin just sanoi sen somessa, että kukaan muu ei voi niin kuin nainen määrittää sitä, mitä nainen on. Ja mä oon täysin samaa mieltä tästä. Teidän podissa oli just keskustelu siitä, että niin kuin teidän vieras sanoi, että miehen pitää olla rikas, komea ja hyvä panee. Miksi miehiä saa niin kuin määrittää niin paljon myös suhteessa naisiin? Ja sitten just, että jos me Sasunkaan sanottaisiin, että naisen pitää olla rikas, hyvä panee ja hyvän näköinen, niin eikö se olisi just niin kuin sit sitä toksista? Kyllä. Eikö toi tapahdu niin kuin molempiin suuntiin? Miten sä näet? Siis tossahan on vahva kaksoistandardi, että se on hyvin call-outettu. Että meillä oli ihana vieras Viviana Eksymä ja hän hyvin vahvasti tuosta omaa ihanaa naisellisuuttaan ja hänellä on tietyt kriteerit miehelle, mutta sä oot ihan oikeassa, jos mies heittäisi samat kriteerit vähän eri aspekteilla, niin joo, joukkolynkkaushan se olisi. Ei se ole reilua. Mutta mä en tiedä, me ollaan ylipäätään, mä halusin ehdottomasti Vivianan vieraaksi, koska mä rakastan hänen someensa. Mutta tämä on hyvä kysymys, että mikä on sitten sitä, että joku toinen saa sanoa, mutta joku toinen ei saa sanoa. Ja ehkä niin kuin tämä, mitä mä monesti koitan, kun mä keskustelen ihmisten kanssa, vaikka mulla olisi ihan eri näkemys ja arvot, niin päästä vähän niin kuin sen pään sisään. Että ne arvot on aina rakentunut niin kuin joistain palikoista ja joistain niin kuin tapahtumien sarjasta. Mutta niin, hyvä kysymys. Koska voiko tollakin olla vähän vaikutusta siihen, että tavallaan voiko tuolla linkissä Me Toohun ja siihen, että niin kuin miehillä on henkinen este tehdä aloitteita? Jäävätä tuntee.